Jes, jes. Tervehdys vaan, me ollaan tosiaan No Mas Band ja erittäin suuri ilo, että just sä oot täällä paikalla. Sikäli hyvin erikoinen tilanne ja ollaan kyllä äärimmäisen iloisia ja hämmentyneitä, että ollaan tässä hetkessä. Nimittäin tasan 4 vuotta sitten pistettiin pillit bussiin ja niin sanotusti ikuisiksi ajoiksi, mutta elämä osaa yllättää ja tänään ollaan täällä illalla vielä tuolla Helsingin päässä soittelemassa, eli niin sanotusti vähän paluun äärellä ollaan. Saatte kokea jotain ennen kuulumaan. Siistiä, että olet täällä. Mennään. Yeah.